No niin. Katsotaas. Taas vähän alusta. Mä tein äsken yhden videon, tää on toinen video ja tätä karkas vähän käsistä äsken. Elikkä jousen virittäminen. Niitä nyt kolme tapaa, mitä mä käytän. Tota sitä 7-5 nyt tästä, joten 6 pois jänteeltä. Hän tuolla pienemmällä jousella ensin yhden. Tällaista perustetta, mitä mä teen kaikille alle 60-sille lyhyen jousille. Jänne on sisällä, se on tuossa solmuton matkassa. Jalka taivat laittaa kylkeen vasten, se ei koske maahan missään vaiheessa. Se on siinä kyljessä roikkuu ja pystyy melkein ilmassakin tekemään pienille. Ja se mitä mä teen, niin ne on vastakkain. Mä vedän vaan vetokädellä kahvaa normaalisti taaksepäin. Samalla pidän vasemman käden melkein pukan suorana. Tolleen. Toiseen suuntaan sama juttu. Sinne se menee. Vaikka niinku polvea vasten. Tää nyt on joku 30, niin se on siinä. Taas toista puolta vasten. Sorminäppäryys puuttuu sorassa, mutta se menee sieltä. Noin, se on siellä. Ja sitten se toinen tekniikka. Toinen lyhyt jousi nimenomaan. Ja tää on pidempi. Tää nyt on 2 metriä vähän päälle. Niin. Tätä isommissa joukossa kannattaa mennä joko tänne sisään, kiertää lantiolla, peppu vähän tönäisee ulospäin. Sä voit ottaa sen täältä ylhäältä. Tälleen. Sivulta sun täytyy olla käsi vähän tälleen pystyssä ja sä teet tämmöstä lantioliikettä. Persetkin voi tulla mukaan yli. Tää on tää... Mikä se sana on? Yliojentamista tai... mä tein ihan reippaasti niinku overacting. Ylinäyttelen sen liikkeen, mikä se on. Peukalo on jänteen alla, etusormi, keskisormi vääntää samaan aikaan, kun käsi ja lonkka tekee yhdessä työn ja vääntää eteenpäin. Mä teen tämän yleensä vähän vauhdilla, koska se, kun mä teen sen oikein pitkään, niin se tuntuu vaan pahemmalta. Nopea vääntö, se on siellä. Sama juttu toisinpäin. Sitten toinen tekniikka, pitäisi keskittää vähän niin kuin nimenomaan isoihin jousiin, mitä ei saa väännetty tuosta selällä. Niihin pitää sitten turvautua sillä, että sulla on jousi tukevasti maassa, polvi keskin kohdalle, otat niin kärjestä kuin pystyt. Mä en tietenkään ole kameran näkynyt kunnolla. Niin kärjestä kuin pystyt ja sitten tästä vetämällä ylöspäin. Vasen käsi siirtyy koko ajan pikkasen ylöspäin ja pitää vetää ihan kärjestä. Jos vetää pelkästään tästä sivusta, tai jos vetää pelkästään tästä kohtaa, niin mä näytän mitä tapahtuu. Jousen pitää taipua pyöreästi koko matkan. Mä en tiedä näkee, kuinka hyvin tätä alakäyttä näkee, mutta jos mä näen pelkästään tästä keskikohdalta, mitä tapahtuu? Pelkästään alalapa taipuu. Ylälapa ei taipu minnekään. Jos sä väännät täältä vaan väkisin jousen jänteeksi, löytyy hirveetemoinen taipuminen tuolla olla. Saattaa katketa, saattaa myötä käyristyä ja jäädä siihen kohtaan, jousi on pilalla. Lapojen on ehdottoman tärkeä, että kun tehdään virittää tilleriin tai virittää jänteelle, että taivuttaa mahdollisimman tasaisesti toisiaan määrän. Ja pitää olla identtiset taivutukset, jotta tilleri pysyy. Että jos tekee, mä nyt ihan yliampuvasti taivutan tuonne vaan tolleen, niin onko tämä terveen näköinen tilleri tällä hetkellä? Toinen lapa vetää melkein suorana ja toinen on ihan kauheassa mutkassa. Jos tolleen vaan vetelee jänteelle, niin ei tostu yhtään mitään. Joo, se menee paskaksi jossain vaiheessa. Ei mulla sen enempää. Kaverit nekin. Otetaan isompia jousia sitten näitä turmion enkeleitä. Niin ekstra nokin jänne. Sinne toinen kaveri. Ellei yksin pysty, niin toinen ekstra jänne pannaan päälle. Nostetaan tästä jaloilla
jousi-isos kaari, sitten toinen kaveri saattaa vääntää, tai itse pääsee vääntämään, jos on vähän heikompi jousi. Mutta 130 paunaa on jo sen verran iso jousi, että mä en ainakaan itse en pysty tekemään sitä. Tämä tuokin pois. Ja tämäkin pois otto, niin ihan sama juttu, että pitää olla symmetrinen kaari. Toinen lapa ei saa rasittua toista enemmän. Muuten tulee murheita ja itku, että jousi menee katki liian lyhyen eliniän jälkeen. Ei mulla muuta. Moro.